Arvatkaa, mitä? No mitä? En minä sinulle puhu. No kenelle sitten? Yleisölle. Tosi ilkeetä! No niin, oletteko valmiita? Siis sä oot ihan kusipää, mä en oo ollenkaan valmis. Siis ihan oikeesti, voisit olla vaikka hiljaa. Mitä? Yrität sä komalella minua? Minä olen lepakko mies ja minua kodilla, bla, bla, kun bla, olisin bla, joku bla, räsy minä olen lukke. Lepakko mies, nyt turpa kiinni! Että sinä olet aivan mulkku! Selvä, minä voin olla mulkku ja ihan mitä tahansa muuta, mutta ystävällisesti pidä se leipäläpes kiinni! Okei, mä oon ihan hiljaa. No niin, hyvät katsojat, oletteko valmiina? Siinä se on virallinen kauhutarinoita takametsästä DVD-kansikuva. Eikö se olekin hieno? Ja tuon kansikuvan voi ladata alla olevasta linkin. Minulle ei kannata koskaan vittuilla, koska minä voin aina katkaista sinun videolähetyksen.